seuraavaksi sitten F-Secure vetää oman presiksen. No niin, mä oon Juhani Hintikka, F-Securen toimitusjohtaja, ja kerron teille nyt vähän tässä meidän yhtiöstä ja näkymistä eteenpäin. Monille varmaan F-Secure on sinänsä yhtiönä kohtuu tuttu, mutta tietysti aina on toivottavasti uutta kerrottavaa, ja tuolla on myöskin lopussa sitten vastaan muutamiin kysymyksiin, joita on tullut etukäteen. Mutta jos aloittaa ihan katsomalla yhtiötä numeroiden valossa, niin tässä on sangen tuoreet numerot, joita käytiinkin osavuosikatsauksen yhteydessä läpi. Eli tässä näkyy meidän liikevaihdon kehitys ja miten se on kasvanut. Ja viime vuodesta tietysti voi kommentoida näin, että niin kuin näkyy luvuista, liikevaihtokasvu oli varsin maltillista, mutta että me pidettiin tietysti tätä koko vuotta jonkinnäköisenä torjuntavoittona, niin kuin sanottiin, että solid ending for an unusual year, niin kuin todettiin tuossa osavuosikatsauksen yhteydessä. Tämä meidän liikevaihto 220 miljoonaa jakaantuu meidän yritysliiketoiminnan ja kuluttajaliiketoiminnan välille, eli sinisessä palkissa nähdään, että meillä on noin 120 miljoonaa tällaista yritysliiketoimintaa ja 100 miljoonaa kuluttajaliiketoimintaa. Itse asiassa kuluttajaliiketoiminnan osalta meillä oli ennätysvuosi siinä mielessä, että saatiin 100 miljoonan liikevaihto rikki. Ja yhtiö sinänsä tietysti, niin kuin monet varmasti tietävät, on ollut tällä markkinalla toiminut pitkään, yli 30 vuotta, ja siinä aikana ehtinyt tietysti laajentua myös maailmalla, eli tällä hetkellä meidän myynti koostuu erilaisista puroista yli 100 eri maasta, ja myöskin sitten yhtiön henkilöstö on globaali, eli meillä on 74 eri kansallisuudesta koostuva henkilöstö tällä hetkellä. Ja tässä oikeassa alakulmassa näkyy vielä sitten yhtiön liikevaihto, miten se jakaantuu, ja tästähän tietysti nopeasti näkee, että ollaan erityisesti eurooppalainen ja erityisesti vielä pohjoismainen yhtiö, eli meidän liikevaihdosta 77% tuli näistä, ja sitten Pohjois-Amerikasta ja muista alueista koostuu loput. Ja siellä on tietysti löytyy yksittäisiä myöskin vähän merkittävämpiä maita, niin kuin esimerkiksi Japani on ollut meille viime vuosina tärkeä asian markkina. Sitten jos mennään eteenpäin ja katsotaan vähän, missä markkinassa toimitaan, niin tosiaan tämä kyberturvamarkkinahan on valtavan suuri. Arvio siitä kokonaiskoosta on 40 miljardia, ja se on myös kasvumarkkina. Ja nämä segmentit, missä me toimitaan, niin ne on listattu tässä sitten vähän alempana. Eli jos vasemmalta oikealle menee ja katsoo yritystietoturvatuotteita, niin tämä siihen liittyvät ohjelmistotuotteet, niin niiden markkina, missä me ollaan mukana, niin se arvioidaan kasvaa noin 11%. Ja sitten tällainen uusi segmentti, joka kulkee nimellä Managed Detection and Response, eli tämä on tavallaan ulkoistettu palvelu, niin siellä nähdään vielä voimakkaampaa kasvua, noin 20%. Sitten jos mennään eteenpäin oikein, niin meillä on myös merkittävä konsultointiliiketoimintaa yhtiössä, ja se markkina on ensinnäkin todella suuri, niin kuin näette tuosta, suurin yksittäinen segmentti, 24 miljardia tästä kokonaisuudesta, ja kasvaa 11% vauhtia. Ja sitten oikealla kuluttajatietoturva, joka on hieman kypsempi markkina, mutta kuitenkin kasvaa sekin noin 5%, ja meillähän oli viime vuosi oli todella, todella vahva tässä, niin kuin luvuista näkyikin. Sitten jos vielä mennään vähän eteenpäin ja katsotaan tätä meidän business-miksiä, miten se jakaantuu, niin tosiaan tässä tämä yritystietoturvatuotteet 74 miljoonaa niin jakaantuu sitten tämän ohjelmistotuotteiden ja sitten nämä ulkoistuspalveluiden välille. Ja tässä yhteydessä tietysti hyvä sanoa, että vaikka me puhutaan ulkoistuspalveluista, niin tämä on hyvin teknologiapohjaista palvelua, eli me kuitenkin käytetään siellä meidän teknologia-alustaa, ja se tuo meille tietysti niin kuin
selkeitä etuja ja tietysti vie meitä koko ajan enemmän kohti osittain automatisoituu toimintaa ja nähdään kyllä, että se on tässä hyvin tärkeä elementti. Sitten oikealla niin tämä konsultointiliiketoiminta ja sen koko 46 miljoonaa ihan merkittävää liiketoimintaa meidän kokonaisuudessa ja tämähän on meillä, jos katsoo vähän taaksepäin, niin lopputulos myöskin erilaisista yrityskaupoista, mitä me tehtiin tässä viime vuosien aikana nostettu muun muassa Ensense ja sitten tämä MWR Infosecurity Englannista, ja ne on tietysti tuonut oman vahvan lisän tähän näin. Ja sitten on tämä kuluttajaliiketoiminta, 100 miljoonaa vahva positio siellä, ja siellähän meidän liikevaihto jakaantuu. Valtaosa liikevaihdosta tulee operaattorikanavan kautta, eli ollaan kumppani operaattoreille, jotka joko myy tätä co-brändättynä tuotteena tai sitten useimmissa tapauksissa ne implementoidaan meidän ratkaisun osaksi heidän omaa applikaatiotaan ja tuo sitä kautta tietoturvaa asiakkailleen. Ja tässä me ollaan johtava toimija maailmassa. Meillä on noin 200 operaattoria siellä asiakkaan ympäri maailmaa kumppaneina ja ollaan hyvin, hyvin pärjätty tässä. Sitten jos katsoo tätä kokonaisuutta, me usein saadaan kysymys, että oletteko ohjelmistoyhtiö vai palveluyhtiö jatkossa. No, vastaus on, että me ollaan molempia. Ja tämä, minkä takia on järkevää olla molemmissa mukana, niin liittyy osittain siihen, että tämä markkina on hyvin dynaaminen. Eli tämä markkina kehittyy koko ajan ja tyypillisesti uusia asioita tulee vastaan ensimmäiseksi niin kuin palvelupuolella, eli siellä törmätään uudenlaisiin ilmiöihin ja tietoturvan kannalta keskeisiin asioihin, ja sitten vasta myöhemmin päästään niitä tuotteistamaan. Ja tietysti meidän kaltaiset yhtiöt, joilla on toisaalta kyky päästä kiinni siihen uuteen ongelmakenttään palveluiden kautta, niin heillä on tietysti se mahdollisuus myöskin sitten viedä tämä tieto eteenpäin organisaatiossa ja saada sitä kautta synergioita, ja me koetaan, että tämä on meille ollut tärkeää nyt ja jatkossa. Meillä on myöskin monta kanavaa, mitä me käytetään myydessämme tuotteita. Osittain tietysti johtuen siitäkin, että tuotteita tosiaan on sekä ohjelmistotuotteita että palveluita, ja sitten myöskin siitä, että ollaan läsnä sekä yritys- että kuluttajakentässä. Yrityskentässä meidän pääasiallinen tapamme mennä markkinoille on kumppaneiden kautta, eli siellä pyrimme olemaan kumppaneillemme ehdottomasti paras kumppani ja tuomaan tavallaan sellaisen kumppanikokemuksen myöskin niin kuin meidän tuotteisiin, eli ne on helppokäyttöisiä ja kumppanit pystyy niiden päälle helposti rakentamaan sitten omia palveluitaan vastaavasti. Jonkun verran myydään yritysturvatuotteita sitten myöskin ohjelmistotuotteita myös suoraan todella isoille asiakkaille ja siellä on sitten tietysti myös tällaisia ekosysteemiasiakkaita, eli me myös suojataan esimerkiksi Salesforcein asiakaskunta, eli tällainen iso pilvitoimija alun perin CRM-alueella, ja me myydään sitten heidän asiakkaille myös suoraan näitä meidän tuotteita. Ja sitten tietysti tämä suoraan toimiminen on varsin tyypillistä tässä palvelukentässä, eli siellä me keskustellaan sitten suoraan näiden loppuasiakkaiden kanssa, ja ne hieman vaihtelee niiden koko, mutta että konsultoinnissa puhutaan jo tosi isoista asiakkaista, esimerkiksi finanssisektori on meille hyvin keskeinen asiakaskunta, jota siellä palvellaan. Konsultointi samoin on myöskin tällaista suoraan myynnin toimintaa. Ja sitten kuluttajapuolella, niin kuin aikaisemmin kerroin, niin meidän pääkanava on operaattorit, mutta me myydään myöskin sitten suoraan verkosta ihan online-kauppana, niin myydään tietoturvatuotteita kuluttajille. Ja tässä tosiaan vielä puhutaan vähän näistä synergioista näiden eri liiketoimintojen välillä, niin tosiaan se on keskeistä, että me saadaan informaatio uusista asioista kulkemaan koko organisaation läpi ja saadaan täyshyöty siitä esimerkiksi, että meidän konsultit törmää todella uusiin uhkiin ja pystytään viemään niistä sitten tietoa ja myöskin jalostamaan sitä tuotteiksi muualla organisaatiossa. Sitten on jotain sellaisia asioita, jotka on yhteisiä kaikille, eli me
puhutaan tällaista threat landscapeista, eli erilaisia uhkia ja mikä niiden niin kuin tilanne on tällä hetkellä maailmassa, ja se informaatio on hyvin tärkeää kaikille meille liiketoiminnalle, ja pyritään sitä myöskin sitten jakamaan ja jalostamaan edelleen. Sitten meillä on yhteistä teknologiaa, eli me käytetään myöskin samaa teknologiaa, arkkitehtuuria alustalla palvellessamme eri asiakasryhmiä. Ja tässä myöskin ehkä huomioitava, että tällä samalla teknologia-alustalla voidaan palvella niin kuluttajia kuin yritystietoturva-asiakkaita. Sitten meillä on tällainen selkeä painopistealue yhtiössä, joka kulkee nimellä Detection and Response, joka on oikeastaan maailmanlaajuisesti merkittävä alue. Ja tämä perustuu siihen, että uskomukseen, että ei lähdetään siitä, että kaikkia hyökkäyksiä ei pystytä täysin estämään, vaan aina joku pääsee palomuurista läpi tai sen pystyy sivuttamaan ja sitten on siellä verkossa. Ja sitten oleellista on tietysti niin kuin havaita, eli tämä detection-osa, havaita tällainen hyökkääjä, tunkeutuja ja sitten tämä response ja sitten tehdä tarvittavat toimenpiteet tämän sitten neutraloimiseksi. Ja tässä on hyvin paljon niin kuin fokus niin meillä kuin muillakin toimijalla teollisuudessa. Ja sitten tietysti tässä puhutaan vielä tästä viimeisenä tästä incident responseista, eli tämä IR-tiimit, eli nämä on sitten tavallaan se palokunta, joka hälytetään paikalle silloin, kun jotain on tapahtunut, ja siellä selkeästi sitten taas meidän palveluliiketoimilla on paljonkin synergioita, että puhutaan konsultoinnista ja sitten puhutaan tästä teknologia-avusteisesta ulkoistuksesta, eli managed detection and response-toiminnasta, niin siellä selkeästi on paljonkin synergiaa näiden välillä. Ja tosiaan tässä seuraavassa kalvossa vielä puhutaan spesifisemmin tästä detection and response, eli havainnointi ja vastaus, jos näin voi kääntää, niin sen merkitys on kasvussa, että me selkeästi nähdään meidän asiakaskunnassa ja yleensäkin markkinoilla, että kuinka moni asiakas niin kuin keskittyy tähän ja on ottanut tämän tyyppisiä tuotteita ja palveluita käyttöön, ja samalla tavalla myöskin sitten tämä niin kuin laajempi ulkoistettu managed detection and response sillä alueella, jossa me toimitaan myöskin, niin selkeästi nähdään, että sen tyyppiset asiakkaat, jotka näkee, että heidän oma IT-tiiminsä tai oma tietoturvatiiminsä ei pysty tätä hoitamaan tai heillä ei ole tarpeeksi resursseja tai ei ole tarpeeksi osaavia resursseja, niin siellä he kääntyy meidän puolemme ja me toimitaan tavallaan niin kuin laajennettuna ryhmänä sitten yhdessä meidän asiakkaiden tiimien kanssa. Seuraavassa kalvossa puhutaan sitten vähän, miten me positioidutaan markkinoilla. Meiltä usein kysytään tietysti, että miten me pärjätään ja mitkä on nämä meidän kyvykkyydet. Ja tämä teollisuuden tapa toimia on ollut se, että löytyy tällaisia itsenäisiä tahoja, jotka sitten rankkaa näitä eri pelaajia markkinoilla näiden mukaan. Ja tässä näkyy sitten, että kuinka hyvin ollaan pärjätty. Ja tietysti niin kuin näette tästä nopeasti, niin tässä vasemmassa kalvossa ollaan ehdoton ykkönen ja toisessakin ollaan tuolla ihan kärkiryhmä, että nämä on ollut meille yleensä sellaisia, missä me ollaan pärjätty tosi hyvin ja nämä tietysti kertoo omalla tavallaan myöskin sitten meidän teknologian vahvuudesta ja organisaation kyvykkyydestä. Puhun aikaisemmin tästä partnereista, kumppaneista, ja näähän on tietysti keskeinen osa tätä meidän myynti- ja markkinointistrategiaa, ja tämä portfolio, joka meillä on toisaalta niin ohjelmistotuotteiden kanssa ja toisaalta sitten palveluiden ympärillä, niin tietysti heijastaa tätä, ja jos vasemmalta katsoo vähän näitä ratkaisuja, joita me myydään, niin me ollaan perinteisesti oltu hyvin vahvoja tässä niin sanotussa päätelaitesuojauksessa, endpoint protectionissa, mutta että tämä on sitten tämän pohjalta on sitten laajennettu myöskin tähän endpoint detection and response, josta vähän aikaa sitten puhuttiin, joka on tavallaan ohjelmiston integroitu kyky sitten hoitaa tätä havainnointia ja reagointia ja sitten collaboration protection, eli tämä tällainen niin kuin yhteistoimintasuojaus on kömpelä käännös, mutta että siinä tarkoitetaan nimenomaan näitä meidän tietoturvatuotteita, joita me myydään tällaiseen
pilviekosysteemiin, niin kuin esimerkiksi Salesforce, jonka asiakaskunta koostuu noin 150 000 yrityksestä, jotka on Salesforcein asiakkaita, ja me tavoitetaan nämä olemalla mukana tässä Salesforcein applikaatioekosysteemissä, eli sieltä löytyy F-Secure sitten toimittajana, ja me päästään sitä kautta sitten myymään heidän asiakkaille. Sitten täällä oikealla puolella puhutaan näistä palveluista, jotka sitten niin kuin enabloi meidän partnereiden omaa palvelubisnestä, ja tässä tietysti on niin kuin yritetty miettiä sitä nimenomaan siltä kannalta, että meidän ohjelmistotuotteen päälle on mahdollisimman helppo, yksinkertaista rakentaa sitten kumppanin omia palveluitaan sen päälle. Sitten kuluttajapuolella me selkeästi nähdään, että tämä kehitys on mennyt enemmän siihen suuntaan, että kuluttajat ehkä haluaa enemmänkin tällaisen niin kuin yhden kokonaisuuden kuin useita yksittäisiä applikaatioita, koska tietysti näitä asioita, mitkä liittyy tietoturvaan, on useampia, että puhutaan toisaalta suojauksesta, mutta puhutaan myöskin sitten ihan tällaista niin kuin salassanamanagereista, eli tuodaan kyvykkyyksiä siihen, että ihmiset pystyy tallentamaan salasanat, ja kaikki ei tarvitse muistaa ulkoa, kunhan muistaa sen tallennusapplikaation salasanan. Ja nyt sitten tämä kehitys selkeästi on mennyt siihen suuntaan, että näitä yksittäisiä applikaatioita sitten integroidaan isommiksi kokonaisuuksiksi, toisaalta meidän toimesta, mutta toisaalta myös sitten erityisesti meidän operaattoriasiakkaat integroivat näitä sitten omien applikaatioidensa osaksi, ja sitä kautta tuo sitä kuluttajalle sen kokonaiskokemuksen. Tässä sitten seuraavaksi näkyy vähän tätä meidän globaalia footprinttiä, josta oli tuossa alussa puhetta. Eli ollaan tosiaan varsin kansainvälinen yhtiö, ja myöskin sitten tietyillä vertikaaleilla ollaan varsinkin sitten hyvinkin keskittyneitä ja isolla osuudella toimitaan, eli tämä finanssisektori nyt on yksi, jonka mainitsin aikaisemmin, ja tässä näkyy, että jos katsoo suurimpia pankkeja, niin UK:ssa 5/5 pankista, suurimmasta pankista, on meidän asiakkaita, Singaporessa 4/5, Pohjoismaissa 5/5 ja Etelä-Afrikassa 3/5, eli meillä on selkeästi sen alueen erityisosaamista ja hyvä markkinapositio. Ja tämä on nyt erityisesti totta sitten meidän konsultointiliiketoiminnan kannalta, ja aikoinaan silloin, kun laajennettiin konsultointiin, niin se toi meille tietysti myös paljon uusia markkinoita, että silloin sitten päästiin kiinni sellaisiin markkinoihin, missä aikaisemmin ei oltukaan. Sitten tällainen tutkimustoiminta on myöskin niin kuin keskeinen osa meidän konsultoinnin liiketoimintaa, eli siellä sitten meidän konsultit käyttää myös aikaansa siihen, että ne kirjoittaa tällaisia tutkimuspapereita, joita he julkaisevat, jotka toisaalta tietysti niin kuin palvelee meidän omaa organisaatiota, mutta toisaalta myöskin ihan yleisesti ottaen sitten niin kuin parantaa tietoisuutta tietyistä asioista ja palvelee laajemminkin sitten asiakaskuntaa ja jopa koko markkinaa. Meillä on tällä hetkellä yli 300 konsulttia sitten näissä maissa, joiden lippuja tässä näkyy, että se on meille merkittävää liiketoimintaa. No niin, jos sitten vielä palataan vähän tähän vuoteen 2020 ja katsotaan sitten, että miten nämä yksittäiset liiketoiminnat kehittyy tässä, niin tässä näkyy nyt sitten vasemmalla katsotaan, niin siinä on vuoden 2019 luvut ja 2020 luvut, ja siinä näkyy sitten kolmella eri värillä nämä meidän liiketoiminta-alueet, eli konsultointi, tämä tummansininen, vaaleampisininen yritystietoturvatuotteet ja vaaleansininen kuluttajatuotteet. Ja niin kuin näkyy, niin kasvu oli maltillista ja konsultoinnissa selkeästi meillä oli niin kuin haastavin vuosi, ja siinä näkyy tämä COVID-19-vaikutus, eli konsultoinnin toimintatapa kuitenkin on ollut hyvin pitkälle sellainen, että tavataan ihmisiä kasvotusten, ja se on osittain liittynyt siihen myymis- ja alkuvaiheen osaan projektia, mutta tietysti myöskin toimittamiseen. Ja vuoden aikana on sitten enenevässä määrin pystytty viemään myös tätä konsultointiliiketoimintaa tällaiseen niin kuin remote etänä toimittamisen moodiin, ja nähdään siitä nyt aletaan nähdä tuloksia siitä, mutta että vuoden aikana selkeästi meillä oli siinä haasteita. Muissa liiketoiminnassa
vähemmän vaikutusta, mutta toki tietysti niin kuin tässä voi yleisesti ottaen sanoa, että se ei ollut valtava kasvuhyppäys tämä COVID-19 ja tietyt epävarmuudet siinä tietysti jatkuu vielä vuonna 2021. Sitten tässä keskimmäiskuvassa puhutaan, että miten tämä meidän liikevaihto oli jakaantunut sitten maantieteellisesti ja tässä näkyy sitten vastaavasti Pohjoismaiden osuus hieman pieneni, vastaavasti Euroopan ilman Pohjoismaita hieman kasvoi ja sitten nähdään, että Pohjois-Amerikassa ihan mukavaa kasvua ja muualla sitten pientä liikevaihdon laskua. Ja sitten viimeisenä oikealla nähdään tämä EBITDA-kehitys, eli miten sitten meidän kannattavuuskehitys, ja kehityshän oli todella positiivista viime vuonna, että siinä nähtiin tietysti osittain se vaikutus, mikä tuli siitä, että ei esimerkiksi matkustettu näin paljon, mutta kyllä mä uskon, että osa myös toimintatavoista, niin siinä matkan varrella sitten kehittyi ja uskon, että pystytään niistä hyötymään jatkossakin. Ja sitten lopuksi tässä meidän näkymä, jolla on julkaistu, jossa sitten kommentoidaan liiketoiminnoittain, että mitä uskotaan tästä meidän tulevaisuuden näkymistä ja yritystietoturvatuotteiden osalta, niin me uskotaan, että se kasvaa with high single digit rate, eli korkeilla yksinumeroisilla luvuilla, näin suomeksi sanottuna. Ja tietoturvakonsultointi uskotaan, että se kasvaa, mutta että siellä tosiaan nähdään, että epävarmuus vielä jatkuu vuonna 2021. Kuluttajatietoturvassa oletetaan, että se kasvaisi noin vuoden 2020 tasolla. Ja sitten EBITDAsta, niin oletetaan, että se säilyy suurin piirtein vuoden 2020 tasolla. Mä ottaisin lopuksi tässä muutaman kysymyksen, jotka on tullut etukäteen meille ja käsittelisin ne sitten tässä yksi kerrallaan. Ensimmäinen kysymys, miksi kuluttajat maksavat F-Securen tietoturvapaketeista, kun markkinoilla on myös paljon ilmaisratkaisuja. No, tähän varmaan on useitakin syitä, mutta kyllä mä näkisin, että tietysti tämä on myöskin tällainen mainekysymys ja luotettavuuskysymys, että meillä on vahva brändi, me ollaan toimittu kuluttajatietoturva liiketoiminnassa pitkään ja etabloitu itsemme siellä ja niin kuin tietysti näistä testeistäkin näkyy, niin meidän tuotteet on teknisesti erittäin korkeatasoisia ja me ollaan tyypillisesti oltu aivan maailman kärkeä niin kuin näissä ja kyllähän ihmiset hakee myöskin sitä luotettavuutta näistä. Millä F-Securen Countercept erottuu lukuisista muista MDR-kilpailijoista? Tosiaankin tämä MDR oli siis tämä hallinnoitu detection and response -markkina. Eli siellä meidän ihmiset käyttävät meidän Countercept-tuotetta ja toimivat osana asiakkaan tietoturvatiimiä. Tämä liiketoiminta on luonteeltaan tällaista niin kuin kuitenkin tuloksiin perustuvaa, eli tässä liiketoiminnassa on hirveän vaikea uskottavasti pärjätä, jos ei pysty asiakkaalle demonstroimaan ihan selkeitä tuloksia, että on havaittuja uhkia ja mitä niille on niin kuin tehty. Että kyllä tässä niin kuin erottuu se ihan aito syvä osaaminen, mikä sitten meillä esimerkiksi on, ja sitten mahdollisesti sitten tällaiset pelaajat, joilla sitä ei vastaavasti ole, että markkinoilla nyt kun tämä MDR-markkina on tällainen kiinnostava kasvumarkkina, niin nähdään myöskin, että sille markkinalle on tullut tällaisia geneerisempiä tietoturvapalvelutarjoajia, jotka tyypillisesti on saattanut vaikka hoitaa isoa joukkoa erilaisia tietoturva-assetteja, niin kuin palomuureja ja muuta, ja on sitten vaan ilmoittautunut kisaan sanomalla, että me myöskin hoidetaan tätä MDR, mutta että meidän kannalta tietysti nämä on hyvin geneerisiä ja me nähdään, että tässä markkinassa pärjää sillä, että pystyy menemään riittävän syvälle, toimimaan riittävän läheisessä yhteistyössä asiakkaiden kanssa ja myöskin erittäin tärkeää, että on käytettävissä riittävän modernia teknologiaa, eli meillä on tässä taustalla kuitenkin se meidän investointi tähän teknologiaan ja koko tähän meidän
DR-teknologian portfolioon. Sitten kolmas kysymys, kiinnostavatko uudet yritysostot kasvun kiihdyttämiseksi? Yritysostot on tietysti meille, niin kuin varmasti monille muillekin, niin kuin ihan yksi normaali tapa kehittää yhtiötä. Eli kun katsotaan meidän portfoliota ja asiakastarpeita, niin se on yleensä aina sitten tällainen make or buy -tyyppinen kysymys. Ja kyllä me ihan rutiininomaisesti niin kuin käsitellään tällaisia asioita yhtiön toiminnassa. Ja jos katsoo vähän näitä meidän painopistealueita ja erityisesti sitä, että tämä Detection and Response DR-markkina, jossa me ollaan oltu hyvin aktiivisia, johon me ollaan investoitu paljon, niin siellä esimerkiksi niin kuin nähdään, että vielä sitten sen DR:n voi jakaa D:ksi ja R:ksi, eli havainnoinniksi ja sitten niin kuin vastaamiseksi, niin tämä detection-alue alkaa olla jo kehittyneempi, mutta et selkeästi nyt sitten katseet kääntyy myös tähän niin kuin response-puoleen, että sitten kun on hyvät kyvykkyydet havaita ulkoinen tunkeutuja tai muu hyökkäys, niin sitten tietysti aivan keskeinen kysymys on se, että mitä silloin sille tehdään, että mikä on tämä niin kuin response, ja sillä alueella tietysti me ja monet muutkin tietysti niin kuin tutkii, että miten voidaan edelleen edistää ja kehittää portfoliota. Kumpaa painotatte strategiassanne enemmän, kasvua vai kannattavuutta? No, tähän ei varmaan ole sellaista joko tai vastausta olemassa, että me ollaan selkeästi kasvuhakuisia ja ollaan valmiit niin kuin siihen tietysti niin kuin järkevissä puitteissa investoimaan ja uskotaan, että meillä on merkittäviä mahdollisuuksia markkinoilla kasvaa. Kiitoksia. Kiitos Juhanille esityksestä. Tosiaan tämä F-Securen pätkä oli kuvattu tänään ennakkoon ja ei voida järjestää tässä live-kysymyksiä ottaa sitten tässä kohtaa. Eli mennään suoraan tähän analyytikon näkemykseen. Eli ensinnäkin plussapuolella, niin kuin esityksetkin varmasti kävi ilmi, niin F-Secure on ollut pitkään olemassa kyberturvamarkkinoilla ja hyvin vakaa ohjelmistoliiketoiminta, joka jauhaa hyvää kassavirtaa. Varsinkin nyt koronavuonna tuli esiin, että siellä kassavirta oli erittäin hyvä ja kannattavuus nousi itse selvästi nyt, kun koronan vuoksi osa kustannuksista sitten jäi väliaikaisesti pois. Sen lisäksi tuolla yritystietoturvan puolella, niin kuin puhuttiin noista havainnointi- ja reagointituotteista ja ratkaisusta, niin siellä se markkina kasvaa nopeasti ja F-Securella on hyvin kilpailukykyinen tuote sinne, eli siellä alueella yhtiöllä on ihan hyvää kasvupotentiaalia. Sen lisäksi nyt varsinkin viime vuonna toi kuluttajatietoturva, niin siellä se kasvu pääsi kyllä yllättämään vuoden aikana, että siellä selvästi näkymä on parantunut ja edelleen näyttää myös tälle vuodelle hyvältä, niin se on hyvä juttu, sillä toi kuluttajatietoturva on yhtiön selkeästi kannattavinta bisnestä, että siellä se kasvu valuu hyvin sitten myös viivan alle. No sitten tuolla miinuspuolella, niin F-Securella kuitenkin, jos sitä koko bisnesportfolioa katsoo, niin se vielä painottuu sinne hitaammin kasvaville tuotealueille. Siellä on vielä paljon sitä niin sanottua perinteistä päätelaitteiden suojauspistettä, missä se markkina on aika hitaasti kasvava ja siellä myös kilpailu on kova. Että siellä on, se on vakaata hyvän kassavirran bisnes, mutta se kasvumahdollisuudet on vähän maltillisemmat. Ja sitten näillä uusilla tuotealueilla ne on vielä kuitenkin sen verran pieni osa siitä kokonaisuudesta, että ne ei sitten riitä sitä kokonaiskasvua kääntään niin korkeaksi, että se orgaaninen kokonaiskasvu jää meidänkin ennusteella noin 5-6% tasolle lähivuosina. Sen lisäksi nyt just koronatilanne on konsultoinnissa, painaa edelleen lyhyen aikavälin näkymiä, mutta tämä ei tietenkään pitkässä juoksussa ole niinkään ongelma, kunhan tilanne helpottaa. Ja sitten ihan isossa kuvassa, niin kuin ensimmäisessäkin esityksessä puhuin, että sektorille on kohdistunut merkittävä investointiaalto ja sitä rahaa on kaadettu myös moniin F-Securen kilpailijoihin eri tuotealueilla, joten se kireä kilpailu pitää myös sen tilanteen jatkossa semmoisena, että se kasvu on kiven alla ja tai jos sitä haluaa tehdä, niin se myös maksaa aika paljon rahaa, joten se vähän tätä kasvun ja kannattavuuden välillä tasapainoilua vaikeuttaa tuo kilpailutilanne. Jos sitten jos katsoo arvostuskertoimia, niin tosiaan F-Securessa vähän kaksi,
kaksijakoinen toi tällä hetkellä, että jos katsoo pelkkää liikevaihtokerrointa ja peilaa sitä sektorin tasoon, niin yhtiö näyttää erittäin halvalta. Mutta sitten taas tuloskertoimilla yhtiö tällä hetkellä kannattavuus ei ole ihan tietenkään sillä tasolla, mitä se voisi olla, jos koneesta otettaisiin kaikki irti, mutta tällä hetkellä PE-luku selvästi yli 30, ja vaikka sitä kannattavuusruuvia vähän sieltä viritettäisiin, niin kyllä se siellä päälle 20 edelleen pysyy. Sitten tuloskertoimella näyttää pikkusen kireältä, mutta sitten liikevaihtokertoimella edulliselta, joten meillä on tällä hetkellä sellainen neutraali näkemys osakkeesta. Jees, tässä oli tämän iltainen kyberilta. Haluan tässä kohtaa kiittää kaikkia esiintyjiä ja erityisesti kaikkia katsojia. Toivotan oikein hyvää illan jatkoa.